No niin. Viikkoisliigaottelu Vaasan Elisa-stadionilla päättyi VPS-TPS 2-0. Ennen kuin mennään ihan valmentajan haastatteluun, niin en voi olla mainitsematta sitä, mitä olen mainitsenut monta muutakin kertaa. Että tässä on kaksi Suomen historian seuraa, jotka on olleet mukana silloin, kun SM-sarja on perustettu. Vaasan palloseura ja Turun palloseura. Ketään muuta ei ollut. Ei edes HJK. No, Mika Laurikainen ei sinne varmaan kauheasti lohduta, mutta että tästähän noustaan, eikö? Joo, kyllä. Kerro vähän Maksista. Niin, no joo. No, sanotaan siinäkin näin, että VPS pelasi tänään tosi hyvä peli mun mielestä. Että oli todella hyvä, varsinkin eka jakso oli sellainen, että emme vaan niin kuin pystytty vastaamaan siihen. Olkoonkin, että meillä oli omassa pelissä jotain sellaisia asioita, mitä oltaisiin voitu totta kai tehdä paremmin, mutta kyllä VPS pelasi tänään tosi hyvän pelin. Verrattuna ekaan pelin pelattiin, tänään oli onnistunut esitys. Me ei vaan pystytty vastaamaan siihen sillä kentällisellä, mikä meillä oli. Pikkasen kokoonpanon vaikeuksia oli, muista Otto Schultz teki ensimmäisen pelinsä liigassa ja teki sen ihan kelvollisesti. Vähän oli vauhtivälin kovaa, mutta pärjäs siinä, mitkä odotusarvot oli. Muista se oli hyvä asia. Pikkasen pettynyt siihen meidän joukkueen pelaamiseen silleen, me ei päästy sellaisiin hyökkäyksiin, mihin oltaisiin haluttu päästä. Nyt sitten onneksi, tai sanotaan näin toisen jakson alkuun, niin musta me päästiin peliin kiinni. Totta kai 2-0, Lepsukin vähän ottaa jalkaa kaasulta ehkä ja päästiin siihen pikkasen mukaan. Mutta mä olin just vaihtamassa Rakoa pois kentältä ja tekemässä kahta vaihtoa siihen. Myöhästyi sitten sen yhden minuutin, niin se peli oli siitä taputeltu, että ei oikeastaan. Pojat taisteli hyvin loppuun, siinä olisi Lepsu voinut tehdä pari kolme maalia lisää. Tulos mairittelee meitä tänään. Niin, joo, ei se helppo ollut, kun tulee puheen kortti. Niin. Alussakin juostiin perässä, niin millä sitten yhden miehen alivoima. Yllättäen me kyllä pelattiin paremmin ehkä alivoimalle. Sitten pystyttiin pitämään pidempi jakso siinä lopussa, mutta se totta kai johtui varmaan enemmän siitä, että Lepsu antoi vähän töyttä siinä. No, mitäs Pete sanoi matsista? Tyytyväinen. Pystytään voittamaan kotikentällä ja pystytään ylläpitämään vauhtia. Pelejä on paljon tällä hetkellä, sekin pitää muistaa. Mutta oltiin kotikentällä ja voitto, niin siitä niin kuin ylpeä. Ja pelattiin mun mielestä jälleen kerran hyvä kotipeli kotona. Et yleisö varmasti nautti ja tänään jopa tuhlailtiin vähän maalipaikkojakin. Suotakoon, että tärkein oli, että me saatiin se 3 pistettä. Ja ylpeä siitä tänään. Vaarallisin paikka, mitä mä muistan, tulee ja se menee varmasti mun piikkiin, niin oli meidän hyökkäyskulmasta, lähti vastahyökkäys, niin vähän liian positiivinen asetelma siinä kulmassa, niin siitä lähti sitten yksi vastahyökkäys, mistä TPS olisi voinut rokottaa meitä heti siinä alussa. Et siinä tuli molemmilla 2 läpiajoa siinä melkein eka 5 minuutin aikana molemmille. Mutta sitten saatiin hyvin haltuun siellä. Mun mielestä myös se ero tänään näkyy vähän, että me oltiin vaarallisia tänään, kun me hyökättiin ja siinä oli paljon asioita, mitkä toimi. Ja sitten riittävän kurinalainen puolustaminen pääsääntöisesti. Tyytyväinen. Aivan. No niin, mitäs tiedotusvälineet? Onko kysymyksiä? Petri, vaan sinä olette uupaneet, että Klara on kommelisura startsan niin uudet faktiset. Tämä on kontrollut matchen jälkeen. Första vissling. Jag tycker vi har gjort det, om man ser på hela början av säsongen, vi har gjort likadant i flera matcher redan från början av säsongen. Men då kunde vi inte hålla vår ledning i början, att vi ledde tror jag, nästan alla matcher i början. Och det som är skillnaden nu är att vi har hittat tycker jag, en bättre rytm i vårt spel. Så att vi kan upprätthålla tempo i 90 minuter mycket bättre. Så att jag tror det är en stor grej till att vi lyckas med det. Det publikens förtjusning att Steven bara av att komma in igen, hur viktigt det är att han är tillbaka. Jätteviktigt och erfarenheten säger också, förstås är jätteglad för Stevens skull, han har varit länge här och en viktig spelare för VPS och för publiken och vi hör ju när han kommer in hur populär han är. Så jätteviktigt förstås tycker jag som personligen men sen också om man tänker på att säsongen är lång så vissa spelares roll är vissa gånger att sitta på bänken för att andra spelar bra och då måste man som bara jobba hårt och det gäller Steven och andra också. Chansen kommer. Det har vi sett i en lång serie att vi behöver varenda spelare och sen när man får chansen så måste man ta den. Och det hör till och vi har ett bra läge nu tycker jag. Petri, te hyökkäsitte
oikeastaan koko ensimmäisen puolen ja aika pitkälle toistakin oikeata laitaa pitkin, niin oliko tietoinen valinta? Ei välttämättä sillä lailla, että se riippuu vähän, että mistä se tila tulee kentällä, että mistä se aukeaa ja miten vastustaja liikkuu. Joskus se voi olla, että se olikin TPS:n hyvyyttä, että ne ohjas meidät sinne tai näin. Sanomatta sen enempää sit siitä, mutta joskus se peli ja se tila syntyy myös jonnekin ja sitten se pitää vaan käyttää hyväksi. Ja tietysti Vahtera aloitti hyvinkin siinä laidalla ja Davin ja niiden molempien yhteistyö mun mielestä lähti hyvin käyntiin hyökkäyssuuntaan siinä alussa. Olisiko lisää kysymyksiä? Voi olla hyvä näin. Ei muuta kuin molemmille joukkueille uutta matoa koukkuun. Sitä tulee hetken päästä. Juuri. Kiitos. Näin. Hyvä.